No niin. Taas tarttis pitkästä aikaa tehdä ajokonevideo. En oo sit taas pitkiä aikoihin tätäkään kotteroa ajellut ja tarttinyt taas tulla vähän muistoi verestään, miltä rakkine tuntuu, ettei unohdu. On kyllä sen verran outoa taas pitkä aika siitä, kun viimeksi ajellut ja tosit maastokin vähän, ei tää nyt mikään paha oo, mutta tämmönen pientrinteen ja kivenpoikasta joka suuntaan. Tuosta kivisyydestä huomaa toi ton pitkäteli hyödy on kyllä sit ihan saakeli hyvä. Ja niinku tosi komia ajaa. Ei keikuja heilu niin paljon. Joo, täällä on jäljellä pelkästään kaikki räppeet, kun toi oli varastoli, niin piru ahdaset tartti ajaa siinä kaikki tukit ja kuidut eka, ja sit on nyt nää räppeet sit jäljellä. Ihan mukava näitäkin ajaa. Ja saatana vei. Ei vittu, täältä tuu kyllä hevo vittuakaan kyllä taas. No, ehkä se siitä lähtee. Ehkä. Ja joo, tässä on 2300 tuntia vasta tässä koneessa, aika sisäajoa niin sanotusti ajettu. Nyt saa ruveta ajamaan ja tosissaan puuta sitten vaihteeksi. Ja vähän kyllä kallistuu. Se piti tuo yksi, mikä on toi monta kertaa, kun on ollut harjoittelijoita, tai no nyt ei ollut pitkiä aikoja, mutta yhdessä vaiheessa vanhassa firmassa, kun oli harjoittelijoita, niin mitä koulussa ei ole ikinä ilmeisestikään otettu puheeksi, kun kaikki on ihan yllättyneet, että jos se kauheasti kallistelee, niin toi heittää nosturisivun. Niinkin yksinkertainen kikka, niin ei, en tiedä onko ollut unista porukkaa tunneilla vai mikä siinä sit on mahtanut olla, mut eikä tarvi ajaa niin perkele hiljaa, kun heität tuon nosturi tonne. Tarvi koko ajan kytät taapäin. Paljon nopeammin pääset menemään. Heittää se suoraan sivulla, kun vähänkin näyttää siltä alkaa kallistua. Huomaa, että on vähän kivetöyräs sylinterin ulkoa. Ja sitten on joku saatana kivi pohjalla. Vähin käy tämäkin työmaa ennen kuin loppuu. Joutuu lähtee aika ui saatana. Olkoon millainen teli vaan, mut kun se kiven päällä jumala on tänkeä. Aika lailla kallistelee.
kahden renkaalla ajettu, ettei se puole. Joo, kyllä aika taas nyt pitkä ajan perässä, niin mä en ymmärrä millään tää voi olla näin saakeli vaikea tää ajokone ajaminen. Kyllä se nyt tietysti tottuu, kun pari päivää ajelis. Tuntuu, että ei nyt osu tuo koura kyllä sit niinku ei millään noihin kasoihin. Liikaa nopeus varmaan. Todennäköisesti. Ja. No yksi syy, minkä takia nyt tää video nyt tuli. Tai no video nyt, videos nyt niin tiiä, mutta ajokone tuli ajamaan, pitäis huomenna mennä tuohon Ulvilaan kisoihin. Ja kun on valla moto ajaa, niin tartti nyt ihan piruuttas tuli nyt ajamaan. No siinä tuli nyt vähän risui mukaan, mutta mikä se niin varmista. Niin, tarvitsin kisoihin mennä ja mä ajattelin, että kyllä nyt muutama kuorma tarvii käydä hakemassa. Ei saatana muuten tule yhtään mistään kisoista, kyllä yhtään mitään. On tää ihan kiva vaihtelu kyllä välillä näitä omia söherryksiä ajella. Niin kuin siinä viime videollakin, mikä ajokoneestein. Siinä oli kyllä sellaista tukkipuuta, että sellaista kun pääsi ajeleen. Komiaa olis. Ja sellaista. No lauta kun motokuski puinu kaikki risutta. Jorjo taas täsin. Yllätys, yllätys puin. Vois vähän kattoo millain niin koivukasoja tekee. Ettei. Ei tarvi risuja ajaa samalla. Tai no tietysti olisi varmaan helvetin tehokas. Saisi ajaa risut ja kaikki puut samaan. Ei se Jori sitä nyt kyllä tarkoitus. Joo, ihan. Muistaakseni en ole ajokonekuskit ainakaan kauheasti ole mistään vioistakaan puhunut, että tuo tietysti varmaan jotain pieniä nyt, mitä nyt varmaan joka koneessa varmaan mennyt, mutta niin juu nyt tuo, nyt kun tähän laitettiin nuo silloin sen jälkeen, tai mä sen jälkeen oon tätä ajanutkaan, kun tähän noin laitettiin nuo painaalut, niin kyllä se vaan tässä maastossa nyt ainakin kyllä hienosti huomaa, että kyllä se kyllä hienosti noi kolahdukset kyllä vaimentaa samalla toi. Hienosti toimii. Tänään tuli aikainen perjantai, joutuu varmaan muutama kaljan juomaan isompaa janoa, jos tässä nyt pari tunnin päästäkin koton on, niin saatana suoraan koivu. Tästä työmaasta ei kyllä varmaan paljon jälkipolta. Ei, no sanotaan, että mielenkiintoinen työmaa on ollut tällainen ajokonekuskien kannalta. Ei, niin, no ei siitä se enempää viitikään tähän videoon sitä
mitä mitään ylipäässään onkaan. Joo. Joo. Alkaa ilmeisesti taas kuorma olee hyvin pian täynnä. Kapulat alkaa tippumaan. Jostain vielä kapulaa muutama mahtuu. Jumalauta. Saatana. Joo. Kai se on. Siltä kerralta sitten taas siinä se video. Viikon lopuksi.